Moi, tervetuloa kuuntelemaan TAMKin kieli- ja viestintäopinnoista kertovaa infoa. Tällä kertaa näin virtuaalisesti video- ja diamuodossa. Ja ihan aluksi onneksi olkoon opiskelupaikasta. Olet saanut hienon opiskelupaikan ja sit kannattaa olla ylpeä. Sulla on tulossa mielenkiintoinen vuosi ja vuosia edessä päin, eli ota kaikki siitä irti. Tosiaan tämän infon ideana on se, että kertoillaan vähän minkälaisia kieli- ja viestintäopintoja TAMKissa voi suorittaa ja mikä niiden funktio on ja tämmöisiä yleisiä asioita. Sen lisäksi on sitten vielä tämmöisiä alakohtaisia tietoiskuja, mitä sitten omien alojen kieltenopettajat tulee teille antamaan jossain vaiheessa. Tämän esityksen aikana tuutte näkemään ja kuulemaan muutamaakin kieltenopettajaa. Mun nimi on Henri Annala ja mä opetan englantia TAMKissa ja mä aloitan tässä nyt sitten. Mutta meitä on tosiaan TAMKissa aika paljon enemmän kuin vain me, ketkä tätä infoa nyt tässä vedetään. Ja ammattikorkeakoulussa tosiaan sä tulet oppimaan ammatillista kieltä. Eli kun ollaan täällä ammattikorkeassa, niin kieliopinnot on myöskin ammatillisia. Ja mitä se käytännössä tarkoittaa? Se tarkoittaa ammattisanastoa tietysti, sitten tämmöisiä erilaisia tilanteita, mitä ammatissa voi tulla eteen, autenttisia tekstejä, viestintää kollegoiden ja asiakkaiden kanssa. Eli hyvin todennäköisesti voi olla aika erilaistakin tämä kielten opiskelu kuin sun aiemmissa kieliopinnoissa. Eli kaikki nivoutuu siihen omaan alaan ja siihen on mietitty ikään kuin, että mitä sä tarvit siinä sun alassa, kun sä oot töissä siellä. Ja just semmoisia asioita me pyritään täällä treenaamaan ja harjoittelemaan niin, että se sun kompetenssi olisi mahdollisimman hyvä, kun sä täältä valmistut siihen omaan ammattiisi. No, kielten opetusta ohjaa laki. Kovin monesta muusta opinnosta itse asiassa ei ole säädetty Suomen laissa, mutta kielten opinnoista on. Siellä löytyy tämmöinen pykälä, joka sanoo, että pitäisi olla, kun täältä valmistutaan, niin tietty suomen ja ruotsin kielen taito ja sitten myöskin yhden tai kahden vieraan kielen taito, joka siinä ammatissa olisi tarpeen. Ja käytännössähän tämä tarkoittaa sitä suomi, ruotsi, englanti useimmilla on ne kieliopinnot, mitä tulee sitten käymään niin kuin ammattikorkeakoulun aikana. Ja mitä mahdollisuuksia meillä TAMKissa on tällä hetkellä kielten opintoihin, niin mä oon koittanut koota tähän kalvolle nyt semmoisia tärkeimpiä. Jokaiseen koulutukseen sisältyy englannin ja ruotsin ja suomen kielen kursseja pakollisina opintoina tietty määrä. Se vaihtelee koulutuksittain, mutta vähintäänkin nyt 1 kurssit kaikkia noita. Ja näiden lisäksi meillä on vapaasti valittavia kursseja, joissa on tarjolla tällä hetkellä Venäjää, Saksaa ja Ranskaa. Ja joka koulutukseen kuuluu tietty määrä vapaasti valittavia opintoja ja niihin voi tosiaan valita sitten, niin kuin nimi kertoo, ihan vapaasti mitä haluaa. Ja kielten kurssit on tietysti loistava vaihtoehto sinänsä, että jos haluat laajentaa sun osaamista sillä saralla, niin se on aina hyvä juttu työnantajankin silmissä. Sitten meillä on tämmöinen konsepti kuin Each One Teach One, mikä tarkoittaa tämmöistä vertaisoppimista, missä ajatuksena siis se, että meillä on paljon yleensä vaihto-opiskelijoita. TAMKissa nyt tietysti koronatilanne vähän vähentänyt sitä, mutta yleensä meillä on aika paljonkin heitä täällä eri kulttuureista, eri maista. Ja otetaan esimerkiksi sellainen, että meille tulee Kiinasta vaihtari, joka haluaisi oppia suomea, mutta sitten meillä on suomalainen opiskelija, joka haluaisi oppia Kiinaa. Meillä ei ole Kiinan kurssia tarjolla kuitenkaan, niin silloin tämä Each One Teach One antaa semmoisen kehikon, minkä pohjalta nämä opiskelijat voi muodostaa parin ja opettaa toinen toisilleen sitä omaa äidinkieltään, asettaa omat tavoitteensa ja lähteä yhdessä tekemään töitä niitä tavoitteita kohti. Jos tämä kiinnostaa, niin tuossa on linkki siihen ilmoittautumiseen. Sitten meillä on tunnin ristiinopiskelu, mikä tarkoittaa, että meillä opiskelijat pystyy ottamaan yliopiston puolelta kursseja, yliopisto-opiskelijat pystyy ottamaan meiltä kursseja, ja sieltä löytyy myös kiva valikoima kielten kursseja, kannattaa käydä tsekkaamassa. Ja sitten Campus Online on tämmöinen suht uusi portaali, mikä on suomalainen kaikkien ammattikorkeakoulujen yhteinen alusta, minkä kautta löytyy myös paljon kielten kursseja. Niitä pystyy myös valitsemaan sieltä. Ne on siis kaikki verkkokursseja. Ja sitten tuossa on vielä linkki noihin vapaasti valittaviin kieliopintoihin TAMKissa. Eli sitä klikkaamalla pääsee katsoa, että mitä siellä on tarjolla.
Meillä on myös sitten, ihan jos puhutaan englannista, ruotsista, suomesta, niin niihin liittyviä vapaasti valittavia kursseja olemassa. Esimerkiksi sellainen englannin kurssi, missä verkko-opintoina treenataan nimenomaan puhumista, kuuntelemista ja siinä puolet opiskelijoista tulee meidän partnerikorkeakoulusta. Eli tehdään tämmöisissä monikulttuurisissa tiimeissä verkon välityksellä erilaisia asioita. No sitten tämä kalvo kertoo toisen kotimaisen kielen taidon osoittamisesta, eli tämä on sen, jos olette kuullut termin virkamiesruotsi, niin tämä viittasi aikanaan tähän, eli jokaiseen tutkintoon kuuluu tämä toisen kotimaisen kielen taidon osoittaminen, ja tutkintotodistukseen tulee tosiaan erillinen merkintä tästä. Sekä suullisesta että kirjallisesta taidosta ne arvioidaan erikseen. Ja ne tulee tämmöisellä vähän niin kuin raffimmalla skaalalla, eli on 3 eri mainintaa, mitä siitä voi saada. On hylätty, tai sitten tyydyttävä taito, tai hyvä taito. Ja tässä nyt näkee, että miten ne määräytyy noissa, jos miettii näitä arvosanoja, niin 1–3 on tyydyttävä, 4–5 on hyvä. Eli näin ne niin kuin määräytyy. Ja tosiaan tämä vaatimus ei koske sellaista opiskelijaa, joka on ollut ulkomailla opiskelemassa, eli ei ole välttämättä lukenut ollenkaan sitä toista kotimaista kieltä, tai jos on saanut koulusivistyksensä muulla kuin suomen tai ruotsin kielellä. Ja tosiaan, jos on ruotsin äidinkieli, niin tietysti tämä koskee sitten suomea, eli suomi on se toinen kotimainen kieli. Ja suomen kielen kursseista seuraavaksi vähän asiaa. Meillä on tämmöinen hanke käynnissä kuin Korko, joka järjestää suomen kielen kursseja, jotka on tarkoitettu sellaisille opiskelijoille, joiden äidinkieli tai kotikieli ei ole suomi, mutta jotain osaamista kuitenkin on kielessä jo pohjalla. Nämä on ilmaisia kaikille opiskelijoille, ja jos esimerkiksi olet saanut ruotsin kurssista vapautuksen, niin näillä pystyy korvaamaan sitten sen ruotsin kurssin. Ja vapautuksesta vähän lisää tietoa myöhemmin tässä diaesityksessä. Ja tämmöisiä kursseja on nyt keväällä tulossa esimerkiksi suomen kielen tuki, suomen kielen kirjoittaminen, työelämän suomea ja suomen kielen keskustelukurssi, sitten tuommoinen tukipaja kirjoittamistehtävien, esimerkiksi opinnäytetyön kirjoittamisen tueksi. Ja jos haluaa lisätietoa näistä, niin tuossa on noin nettisivut tai sitten Johannalle laittaa sähköpostia. Ja noissa näkyy noin taitotasot suurin piirtein, että mikä pitäisi niin kuin olla, että voi tulla niihin kursseille. No sitten puhutaan vähän taitotasoista. Eli TAMKin kieliopinnot ikään kuin jatkaa siitä, mihin toisen asteen opinnot päättyy. Eli jos ja kun olette käynyt toisen asteen kieliopinnot, niin siitä kohtaa jatketaan nyt sitten niin kuin eteenpäin, mennään syvemmälle. Eli nyt oletetaan, että ne asiat, mitkä on opetettu toisella asteella, on jotakuinkin teillä hallussa. Totta kai käytännössä varmaan vaatii vähän kertausta joidenkin asioiden osalta, mutta se ei ole vaarallista. Mutta ideana on tosiaan rakentaa se olemassa olevan päälle, eikä lähteä uudestaan käymään samoja asioita. Ja se lähtötaso, mitä me oletetaan nyt on Englannissa että olisi 7–10 vuotta opintoja takana, mikä tarkoittaa nyt tuota tasoa, jos tämä eurooppalainen viitekehys on tuttu, niin siinä kehyksellä noin tasot on suurin piirtein se, missä ollaan. Ja ruotsin kielen lähtötaso on sitten 6–8 vuotta opintoja takana ja tasot A2, B1. Ja seuraavaksi vähän asiaa englannin ja ruotsin lähtötasotesteistä. Me uudistettiin juuri tämä lähtötasotestijärjestelmä, eli se otetaan käyttöön nyt ensimmäistä kertaa koko TAMKissa tämän vuoden alusta. Ja lähtötasotestien ideana on se, että niistä saa selville sen oman englannin tai ruotsin lähtötason. Ja kaikki uudet opiskelijat tekee testin riippumatta taustasta. Ne tehdään heti tässä opintojen alussa. Sen testin voi tehdä vain kerran. Ja ne sijaitsee ne testit tuolla meidän Moodlessa. Ja ne voi tehdä ihan missä ja milloin haluaa. Eli voitte itse tehdä ne oman aikataulun mukaan. Mut apua ei saa käyttää eikä siinä ole oikeastaan mitään järkeäkään, koska silloin se testi ei anna sulle oikeata tulosta. Sä et saa silloin siitä niin kuin tietoa omasta tasosta. Ja tosiaan se testi antaa sitä tietoa. Se antaa myös suosituksen siitä, että miten kannattaisi edetä. Ja siinä, jos menee huonosti testi, niin tulee suositus siitä, että kannattaa mennä valmentavalle kurssille. Ja se kannattaisi käydä sitten ennen sen ammattikielen kurssin käymistä. Sitten siinä voi tulla suositus, että okei, kaikki näyttää olevan hyvin hanskassa, että voit mennä suoraan ammattikielen kurssille.
Mutta valmentavalle voi toki myös ilmoittautua, vaikka se ei suosittelisikaan sitä. Eli tämä ei ole mikään velvoittava tämä testi, vaan se on suositus ja opiskelijasta itsestään on kiinni, mitä sillä suosituksella tekee. Mutta todellakin suositellaan sitä, että kannattaa se valmentava käydä, jos siihen tulee suositus, koska muuten siinä ammattikielen kurssilla voi olla vaikeita aikoja edessä, jos sitä valmentavaa ei ole käytynä niin, että oma taitotaso olisi saatu siihen kohdalle, missä sen tulisi olla siellä kurssilla. Ja näistä testeistä ei tule mitään opintorekisterimerkintöjä, niitä ei voi myöskään hyväksi lukea, mutta valmentavasta kurssista saa ne opintopisteet sitten sinne vapaasti valittaviin opintoihin. Tässä näkyy alla nuo linkit niihin testeihin. Se kysyy avainta ja avaimet on annettu tuossa. Eli voitte tuosta mennä tekemään testit silloin, kun teillä on siihen aikaa. Enkun testi oli 60 minsaa ja Ruotsin testi 45 minsaa. Ne on vähän eri pituisia. Mutta näin. Minä olen Riitta Raimovaara ja seuraavaksi asiaa kieliopintojen hyväksi lukemisesta sekä ahotoinnista eli aiemmin hankitun osaamisen tunnistamisesta. Voit hakea aiemmin hankitun kielitaidon hyväksilukua, jos a. Sinulla on jo vastaavan laajuiset, tasoiset ja sisältöiset opinnot toisesta korkeakoulusta eikä suorituksesi ole yli 10 vuotta vanha. B. Sinulla on kurssin sisältöä vastaavaa muuten hankittua osaamista, jonka osoitat AHOT-menettelyllä. Ja AHOT tosiaan tarkoittaa aikaisemmin hankitun osaamisen tunnistamista. Käytännössä tämä tarkoittaa opettajan kanssa sovitun näytön antamista, joka sitten arvioidaan. Hyväksilukemista joutuu täydentämään alakohtaisilla lisäsuorituksilla, mikäli aikaisemmat kielten opinnot ovat joltain toiselta alalta tai muuten oleellisesti suppeammat. Ja huomioithan, että hyväksilukuhakemus jätetään ennen kurssin alkua omalle kieltenopettajalle PAKin HYVÄHOT hyväksilukusivun kautta. Todistuksella tunnistettava hyväksiluku. Todistukset aiemmin suoritetuista korkeakouluopinnoista kannattaa aina hyödyntää. Eli niillä voit ensinnäkin korvata tutkintoon kuuluvia opintoja muussa korkeakoulussa suoritetuilla sisällöltään vastaavilla saman tai vastaavan alan opinnoilla. Tai sitten mahdollisesti sisällyttää muussa korkeakoulussa suoritettuja opintoja liittämällä ne osaksi tutkintoa, vaikka ne eivät kuuluisi opetussuunnitelmaan. Tällaiset opinnot yleensä liitetään vapaasti valittaviin. AHOT-näytöt. Ahotoinnissa opiskelijalla on tutkinnon tavoitteiden mukaista osaamista, esimerkiksi työkokemuksensa kautta, mutta hänellä ei ole virallista todistusta eikä arvosanoja suorituksista. Tällöin osaaminen osoitetaan ja tunnistetaan esimerkiksi osaamisportfoliolla, oppimispäiväkirjalla, työsuorituksella, tentillä, asiantuntijaluennolla ja niin edelleen. Tällaisesta opettajan kanssa sovitusta näyttösuorituksesta opiskelija saa aina arvioinnin. AHOT-hakemus jätetään ennen kurssin alkua omalle kieltenopettajalle PAKin HYVÄHOT hyväksilukusivun kautta. Ja alla on vielä linkki, mistä löydät lisätietoa hyväksilukemisesta. Hei, mä olen Minna Metsäportti ja opetan TAMKissa terveysalan englantia ja mä kerron teille tässä lopuksi mahdollisesta vapautuksesta ja sitten miten toimia, jos tarvitset tukea sun kieliopintoihin, esimerkiksi lukivaikeuden takia. Pääsääntöisesti meillä TAMKissa kaikki opiskelevat ammattienglantia ja ammattiruotsia, mutta joillakin voi olla se tilanne, että tulee hakea vapautusta. Esimerkiksi jos sä oot hankkinut koulusivistyksen muualla kuin Suomessa, niin silloinhan sulla ei välttämättä ole aiempia ruotsin opintoja lainkaan. Tai sitten et ehkä ole opiskellut englantia pitkänä kielenä, ensimmäisenä vieraana kielenä, eli A-kielenä. Tai sitten voi yksinkertaisesti olla se tilanne, että vieraiden kielten opiskelu aiheuttaa aivan huomattavia vaikeuksia. Jos harkitset vapautusta, niin ota ensiksi yhteyttä omaan kielten opettajaan, eli siihen
kielten opettajaan, jonka kurssille tai opintojaksolle olisit menossa. Ja hänen kanssaan keskustellaan sisällöistä ja suoritustavoista ja myöskin pohditaan sen kyseisen kielen tärkeyttä sen oman tulevan ammattialan kannalta. Ja jos se asia sitten siitä etenee, niin se etenee oman alan kielten vastuuopettajalle. Ja tälle vastuuopettajalle myöskin se mahdollinen hakemus toimitetaan. Ja jos se vapautus sulle sitten myönnetään, niin sun pitää tilalle opiskella joko muita kieliopintoja tai sitten muita soveltuvia opintoja niin, että nuo vaaditut opintopisteet täyttyvät. Sitten vähän neuvoja siihen, jos sulla on todettu lukivaikeus tai epäilet lukivaikeutta. Eli jos sulla on olemassa oleva lukilausunto, todistus lukivaikeudesta, niin toimita se sille kieltenopettajalle, jonka kurssille tai opintojaksolle olet menossa, ja tee se heti sen kurssin alussa. Lukivaikeuden perusteella on mahdollista TAMKissa saada tukiseteli tai tukiseteleitä, ja tukiseteli taas oikeuttaa moniin yksilöllisiin ratkaisuihin, jotka helpottaa sun opiskelua. Eli kannattaa tuohon tukiseteliin tutustua. Tuolla dian alapuolella on linkki, sieltä löydät lisää tietoa tukisetelistä ja sä voit hakea sitä sun oman opettajatuutorin tai opinto-ohjaajan avustuksella. Jos taas epäilet lukivaikeutta, mutta et ole ikinä käynyt testeissä, niin asia varmaankin kannattaa selvittää ja silloin kannattaa ottaa yhteyttä meidän kieltenopettajiin Sari Hanskaan ja Ella Hakalaan, jotka TAMKissa järjestävät näitä lukitestauksia. Tässä viimeisessä diassa näet kaikki meidän alat edustettuina ja kultakin alalta vastaavan kieltenopettajan, johon voit olla yhteydessä. Meitä kieltenopettajia on TAMKissa hirmu paljon enemmän ja muiden nimet ja yhteystiedot löytyy intranetistä. Ja sitten tietyn kurssin ja opintojakson sen oman kieltenopettajan nimi löytyy aikanaan sieltä omasta lukkarista. Meihin voi olla yhteydessä ja kannattaa aina vähän miettiä, että onko se asia sellainen, koskeeko se sitä tiettyä opintojaksoa vai onko asia isompi ja yleisempi, jolloin otetaan yhteyttä vastuuopettajaan. Mä muistuttelen tässä vielä tuosta alla näkyvästä blogista, jossa on paljon hyödyllistä ja ajankohtaista tietoa kielten ja viestinnän opinnoista ja muistuttelen myöskin opinto-oppaasta. Käy lukemassa sitä aina uudestaan ja uudestaan, palaa sinne ja lue sitä ajatuksen kanssa.